Yrityskarkkeja. Onkohan sulla nyt näytä sulle niitä peketään kunnolla? Vittu. Hyvä. Ai vähän ruista laittaa. Pikkainen. Itsellekin tulee. Sekin oli aikaisin. Sen muu. Häh? Mut oli vähän enemmän kuin tuli. Niin oli, mut kerran. Sinne muu sovi. Mä olisin. Hyi. Me tehtiin pikku testmaus. Joo. Sä oot ensi kerran hoitattu testauksen. Okei. Häh? Pitikö sun laittaa niitä niinku noin 1000 muuta? Hän se laittaa. Laitat mulle, mä laitan sinne. Älkää laittako lasiasta. Tapasko? Noin kai se nyt maistuu hirveältä, kun ottaa tapasko. Mikä tahansa maistuu.